Minä olen Petri Lindroos, basso, ja mä esitän Basilion roolin Rossinin operasta Sevillian parturi. Ja terve vaan, mä olen Christian Lindroos, basso baritoni, ja mä esitän Fiorellon roolin Sevillian parturissa. Lauluhan on ollut aina meidän suvussa ihan tuolta mun iso äidin saakka. Elikkä aika lailla aivopestujahan tässä ollaan. Ja tosiaankin isähän Peter Lindroos esiintyi täällä Savonlinnassa monen monta kertaa, ja sitä myötä molemmat olemme saaneet kasvaa tähänkin yhteisöön. On ollut ilo, että on ollut paljon opetusta ja apua vierellä jatkuvasti. Sevillian parturihan on aivan mainio ja hauska opera, jossa löytyy melkein ihan kaikkea. Ei löydy kuolemaa niin kuin usein, että kukaan ei tapa itsensä tai kukaan ei tapa ketään. Todellakin kuuntelemisen ja katsomisen arvoinen. Nyt on huumori vedetty ihan viimeisilleen. Tässä näin kaikki mehut puristettu irti ja se kyllä näkyy. Basilio, tämmönen laulun opettaja ja muutenkin korkeasti koulutettu henkilö. Se on sinänsä aika yksinkertainen rooli. Hän on aika hassu. Hänen se tärkein tehtävä siinä on pelastaa Don Bartolon rakkaussuhde Rosinaan. Basilio keksii, että nyt savustetaan tämä tenori, johon tämä Rosina on rakastunut, ulos, ja Basilio laulaa tämän tunnetun juoruaarian. Kynnetään hyvin pieni juorun siemen, josta sitten paisuu tämmöinen ihan hirveä katastrofi mukamas tälle tenorille. Fiorello on tämän Greivin palvelija, ja hän auttaa Greiviä näissä kosintayrityksissä. Ja palvelijana minä siellä johdan orkesteria, seremoniamestarina. Yritän, että kaikki menee juuri niin kuin pitääkin, kun Greivi yrittää laulaa serenaadia tälle Rosinalle. Sevillian parturia kannattaa tulla katsomaan siksi, koska se on yksi operakirjallisuuden helmiö. Siinä on tosiaankin herkullinen, mehevä juoni. Se naurattaa kyllä pitkään, ja eiköhän se riitä kriteeriksi. No riittää mun mielestä, mutta mä haluan lisätä vielä yhden asian. Noi kaikki asiat mä komppaan ehdottomasti, mutta harvoin pääsee katsomaan operaa, jossa on sukulaisia lavalla samaan aikaisesti esiintymässä. Eli tää on niinku yksi myyntipuhe.